No hyvää päivää. Mä seison tällä hetkellä tämmöisellä pienellä metsätiellä lähellä koko eteläisen Suomen suurinta suoaluetta ja tarkoitus olisi lähteä tästä retkelle kohti sitä suota ja edelleen sitten sinne suoalueelle. Sen suon nimi on Siikaneva ja se on ollut viime aikoina otsikoissa siitä syystä, että siellä on valtion retkeilyreitti ja ne on nyt sulkeneet sen yllättäen, että siellä on kai pitkospuut niin huonossa kunnossa, että ne ei pidä sitä turvallisena. Ja mä oon tosi utelias siitä asiasta. Mä haluan nyt mennä käymään siellä alueella ja nähdä vähän omin silmin, että minkälaista siellä on. Ja mä menen sinne kuitenkin täysin omia polkujani täältä ihan eri suunnasta kuin mistä sinne yleensä mennään. Mä haluan nähdä näitä metsiä ja maastoja tässä. Mutta siinä voi olla pari hankalaa kohtaa matkalla, että siinä on ensinnäkin semmoinen vähän isompi virtavesi, minkä toiselle puolelle pitää päästä. Ja sitten siellä suolla pitäisi pystyä kulkemaan jonkun verran ennen kuin pääsee sitten sinne retkeilyreitille. Ja mulla ei ole mitään varmuutta siitä, että pääsenkö mä oikeasti täältä käsin sinne, mutta haluan kuitenkin nähdä nämä maastot ja yrittää päästä sinne. Mulla on tuossa sitten teltta ja risukeitin mukana. Mä leiriydyn todennäköisesti omaan rauhaani johonkin sopivaan paikkaan ja vietän sitten yön tuolla metsässä jossain. Tervetuloa mukaan reissuun. Täällä on jollain ollut hyvät kantotulet tässä tien poskessa ja tosiaan tää on tämmönen erittäin syrjäinen ja pitkä, hiljainen vanha metsätie, mistä mä lähden liikkeelle. Ja tästä näköjään menee tollain niin kuin väljästi mun suuntaan tommonen vanha metsäkoneen ura, mikä on sitten poikkaistukin tästä niin kuin ojalla ja oikein laitettu vielä tommonen iso kivi tohon esteeksi. Niin mä lähden nyt tosta ensi alkuun ja rupeen sitten katsomaan suuntaa eteenpäin. Hieno päivä, aurinko paistaa ja tuuli humisee mukavasti tuolla puiden latvoissa. Oikein nättiä. Illalla kuitenkin tulee saderintama, ainakin jos sääennuste toteutuu. Ja koko yön tulee vettä ja huomenna on sitten viileä, harmaa, sumuinen, sateinen päivä. Vielä on lampi jäässä jonkunmoisessa, mutta kyllä aika rohkea tai aika tietämätön pitää olla, että tonne lähtisi. Tuuli puhisee mukavasti välillä. Tässä olisi ensi alkuun tämmöistä tavallista talousmettää. Sitten tullaan puustoisen suon reunaan ja viimetteeksi sitten avosuon reunaan. Tulin vielä tämmöiselle rinnakkaiselle metsätielle tai viereiselle metsätielle tässä ja tästä nyt sitten jatkan tuonne suota kohti ja tämän reissun tieosuudet olikin sitten tässä. Täällä on palannut joku jätkän kynttilä vissiin, kun on pystyyn laitettu tolla lailla niin kuin pöllinpätkä ja poltettu siinä. Nonni, täältä tullaan. Ei näytä pahalta kyllä. Tässä on tämmönen märkä osuus tässä reunalla ja tuolla pidemmällä ei näyttäisi olevan. Tuolla näkyy pieni mäenharjanne, niin mä menen ensin sinne. Mä pystyn sitä pitkin sitten taas kulkemaan eteenpäin helposti. Ja ainakin tässä kohtaa on vielä jäässä toi suo. Erinomaista. Helppoa kuin mikä, mutta katsotaan sitten siellä avosuo-osuudella uudestaan.
Tällainen oli nyt sitten puustoinen suo tällä kertaa, kun se on aina niin kuin mysteeri, kun kartasta katsot, että puustoinen suo, tai niin kuin helppokulkuinen puustoinen suo oli tämä niin kuin kartassa, mutta sehän voi olla ihan mitä vaan, niin kuin se voi olla vaikka semmoinen tosi niin kuin tiheä ja niin kuin järeä kuusikko, tai sitten tämmöinen, missä on niin kuin 10 mäntyä hehtaarilla, että se on todella niin kuin laaja määritelmä tämä puustoinen suo. Hieno kallio nousee tässä saaressa. No tästä ylös. Kyllä se tästä. Nyt ollaan taas sen verran syrjäisillä seuduilla ja harvakseltaan kuljetuilla seuduilla, että täytyy vaan toivoa, että karhu kuulee, kun mä tulen. Ja kyllähän se kuulee ja haistaa. Kuulee varmaan mun puuskutuksen ja sydämenlyönnit ja ajattelee, että onpa siinä huonokuntoinen ihminen. Tämmönen samoilu on parasta, mitä voi olla. Antakaa reppu, vähän evästä, joku navigointiväline ja päästäkää minut metsään. Vain minä ja muut metsän eläimet. Se virta, jonka toiselle puolelle mun pitää joka tapauksessa päästä, niin se on nyt tässä aika lähellä, niin mä käyn nyt katsomassa, että minkälainen se on täällä kohtaa. Tää on siis ihan niin kuin latva vesiä täällä jo, ja sen mä tiedän, että se on ihan kunnon niin kuin virta sitten tuolla alempana, mutta tässä se saattaa hyvinkin olla semmoinen ylihypättävä pieni puro. No siinä se nyt tulee. Minkäslainen? Aika kauhean epämääräinen ainakin. Onkohan tää edes se, vai onko tää vaan joku lätäkkö? No ei oo tämä se. Tämä on vaan joku muu alava märkä kohta. Tästä on puut kaadettu joskus aikanaan. Tommosia harmaita kantoja tässä. Mikäköhän juttu se on? Tämmönen niinku väylä täällä. Joo, se oli ihmisen tekosia se. Toi virta on mun ymmärtääkseni kyllä ihan luomu. Mutta katsotaas. Pieni puro. Siistiä. Se on nätti kuin mikä. Aika hyvin mä ounastelin, että se voisi olla tämmönen pieni niin kuin tässä kohtaa. Täällä latvoilla. Vesikin näyttää aika kirkkaalta. Pitäisköhän, jos ihan vähän tosta. Ei maistu miltään. Eli veden tapauksessa se on hyvä asia. Jaa, tää onkin vähän hankalampi. Tonne seuraavaan saareen pitäisi päästä, mutta tässä on niinku osaksi jäässä toi suo ja osaksi sulaa. Niin se on aika hankala. Mä taidan kiertää tuolta toi puustoisen suon raja on tossa aika lähellä, niin mä menen suosiolla sieltä. Se on aika karsea, kun ensin kävelet niinku kovalla ja sit yhtäkkiä upottaa niinku reilusti. Ei hyvä. Nyt on seuraavaan saarekkeeseen päästy. Tämä ei olekaan yhtä nätti kuin se edellinen oli tuolla. Vähän tämmöstä niin kuin pusikoitunutta heinää kasvaa. Juu.
Tämä saari onkin vähän isompi jo. Mä oon tässä jonkun tovin kävellyt ja tässä niin kuin reunamilla tällä lailla. Tähän saareen pitäisi tulla semmoset jotkut vanhat pitkospuut, mitkä ei kuulu niin kuin retkeilyreitistöön täällä. Mä en tiedä mitä perua ne on, mutta mä oon käynyt niillä pitkospuilla niin kuin siellä toisessa päässä. En seuraavassa saaressa tästä katsottuna, vaan vielä seuraavassa. Ja ne oli semmoset kapeat rimapitkospuut siellä. Niin kohta mä näen, että onko niitä myös täällä ja minkälaiset ne täällä on. Nämä kalliot näissä saarissa on kyllä jotenkin hienon näköisiä. Tommosen niin kuin muinaisen ja hyvin koskemattoman näköisiä. Mutta on täällä ihminenkin käynyt. Ihminen on käynyt kaikkialla. Tohon saareen pitäisi päästä seuraavaksi. Ja jostain täältä pitäisi löytyä mysteeripitkokset. Onko peräti heti tossa jotain semmoista suoraa viivaa, mikä ei niin kuin ole luonnon itsensä muoma. Onko tässä? Siinä on ainakin tommonen niin kuin painauma. Mä tiedän, onko toi niin kuin mikään... Tässä ei kyllä mitään pitkoksia niin kuin näy. Mutta suo on saattanut nielasta ne jo. Joo, tommonen painauma näkyy tuossa niinku suon pinnassa, mutta ei siellä mitään pitkoksia mun mielestä kyllä ole. Tai sitten ne on painunut todella paljon jo. Mutta tässä on onneksi kovempaa nyt taas, ja mä pystyn menemään tästä joka tapauksessa. Se edellinen avosuokohta oli kyllä hankala. No siinä. Mutta mihin ihmeeseen oli kadonnut tuolta aikaisemmasta kohdasta? Kyllä aika kehnolta taas näyttää. Pitäisiköhän vaan mennä tosta vierestä. Vähemmän ainakin vetisen näköistä tossa. No nyt kun palasin tähän, niin heti katkesi jalan alta tommonen rimapitkos. Onks noin niitä 90-luvun semmosia budjettipitkoksia, tommoista kapeeta lautaa? On se jotenkin niin viattoman näköinen tommonen olohuoneen matto tästä katsottuna, mutta aikamoinen pujottelu oli, että pääsi kovia kohtia pitkin tänne. Mutta nyt se on tehty. Yksi väli enää sinne retkeilyreitille. Tämän välin mä oon kulkenut siis kerran tuolta toisesta suunnasta tullen. Ja silloin mä muistaisin, että tultiin ihan niin kuin lenkkarit jalassa tai jotkut semmoiset kevyet kengät jalassa. Että pitkokset oli varmaan aika ehjät ainakin silloin vielä. Nyt ne näyttää ainakin olevan veden alla hyvin vahvasti tuolla. Vuoden aikakin varmasti oli kyllä eri. Siinä oli se mun sumplima reittiosuus nyt sitten tänne ja sen NS huolletun retkeilyreitin pitäisi olla aika lähellä tossa. Ja näin sitä saavuttiin nyt sitten tänne viralliselle reittiosuudelle, mikä kylläkin on nyt sitten suljettu. Se on Suomessa vähän semmoinen omituinen juttu toi, että joku reitti tai joku metsä on niin kuin suljettu. Mutta käytännössä se tarkoittaa vaan, että viranomainen ei ota vastuuta siitä, mitä täällä reitillä tapahtuu, jos joku teloo itsensä. Mä en ole koskaan oppinut sillä lailla edes ajattelemaan, että jonkun muun pitäisi vastata mun kulkemisesta, että mulle se ei ole niinku mikään juttu sinällään. Tällä välillä on ainakin ihan ehjät pitkokset tässä ja kaikki näyttää ihan normaalilta. Mutta olipa jotenkin hauskaa ja semmoisella poikamaisella tavalla jännittävää, että mä tulin tuolta omia polkuja vähän niin kuin takapihan kautta tuolta salamyhkäisesti vaivihkaa tulin tänne. Kukaan ei tiedä, että mä oon täällä. Mutta tämä mäki on nimeltään Jaarikan maa. Ja täällä on hienolla paikalla oleva laavu.
Eipä ole ketään täällä. Taitaa myös olla se saderintama justiin tulossa. Mä olin tuntevinani tossa, että olisi poskeen tullut pari pientä pisaraa, mutta en ole kyllä täysin varma siitä. Mä tuossa ajattelin itsekseni, että tuulenpuuskat niin kuin yltyy kovemmiksi, mutta se saattaa kyllä johtua ihan vaan siitä, että mä oon nyt täällä mäellä, niin tuuli niin kuin kuuluu ja tuntuu paremmin. Tuolla suon vastakkaisella reunallahan on se semmoinen talvisodan aikainen lentoonnettomuuspaikka, missä on vieläkin jotain niin kuin satunnaisia palasia siitä lentokoneesta. Tein yhden hiihtoreissun silloin edellistalvena sinne. Kävin siinä katsomassa niitä kappaleita ja muuta. Sulanmaan aikaan sinne ei taida oikein päästä. Tässä lähellähän on siis armeijan varikko nykypäivänäkin ja sotien aikaan siellä oli vielä myös lentokenttä, mikä nykyään kuulemma kasvaa puita ja erottuu vain heikosti jostain ilmakuvista, mutta kumminkin, että sotien aikaan se oli vielä käytössä ja sen koneen putoaminen liittyi siihen jotenkin, että ne yritti laskeutua sinne kentälle ilmeisesti ja siinä sitten vaan tapahtui jotain omituisia juttuja, että oli kova lumipyry ja näin, mutta se kone tuli tosi lujaa ja tosi jyrkässä kulmassa tonne suohon ja siitä ei jäänyt kukaan henkiin ja näin. Mut joo, en mä nyt viitti kaikkia siitä ruveta kertaamaan tässä uudestaan, kun mulla on se yksi reissu, missä kävin silloin siellä ja siinä se tarina käytiin läpi, sikäli kuin mitä mä siitä tiedän. Siis mä kuulin kurkien ääntä. Ihan varmasti kuulin. Tosi heikosti, mutta ei siitä voi kyllä erehtyä. Se on varma kevään merkki se. Mä kyllä missään en näe niitä lentävän, mutta ihan varmasti kuulin. Se on todella hieno ja juhlava hetki aina kun kuulee kurkien ääntä ensimmäistä kertaa keväällä. Siinä on joku semmoinen erityinen lataus siinä. Ja joskus on mennyt jopa ihan pikkusen niin kuin roska silmään semmoisessa tilanteessa, koska siinä on niin iso joku merkitys semmoinen, että elämä palaa tänne pimeeseen Pohjolaan tai pimeyden jälkeen palaa tänne pohjoiseen. Ja se on vaan jotenkin niin hieno hetki. Siinä se nyt oli. Kyllä nuo muuttolinnut saattaa joutua tosi koville vielä tässä, kun nythän on siis maaliskuun 3. viikko ja on ollut tässä lämmintä, lumet on sulaneet, vedet alkaa olla sulia, järvet ainakin rannoilta ja tällä lailla. Mutta kyllä ihme on, jos huhtikuusta selvitään ilman kylmiä jaksoja, niin kuin että niitä niin sanottuja takatalvia on ihan varmasti tulossa tässä ja luntakin ehkä vielä uudestaan ja näin, että kyllä noi tommoset etelän paluumuuttajat voi joutua todella koville semmosessa. Jännää hommaa useasti toi tuulessa tulen tekeminen. Tulitikkuja voi kulua yllättävän paljon joskus. No nyt taitaa varsinainen saderintama saapua tuolta. Tuollahan sataa jo tuolla suon toisessa reunassa. Ihan tommonen harmaa verho tuli tonne metsän eteen tonne. Mullahan ei ollut mitään tiettyä yöpaikkaa mietittynä kun mä lähdin. Et mä vaan otin teltan vaihtelun vuoksi, mun pienen kotateltan.
Jos mä otin risukeittimen, mä ajattelin, että jos mä leiriydyn johonkin satunnaiseen paikkaan tonne, niin voi vähän niin kuin tulistella siinä sitten teltan edessä ja keitellä mitä tarvii ja näin. Mutta sitten kun mä aloin lähestyä tätä paikkaa, niin olikin kauhean luontevaa niin kuin tulla tähän. Tästä on hieno näkymä tuonne suolle, tästä on mukava katsella ja täällä ei ole ketään muuta kuin minä, niin nyt alkaa näyttää siltä, että mä jämähdän tähän yöksi, mutta ei se väärin ole. Päivällisruuaksi olisi tölkkilihapullia ja perunamuusia. Ai että. Jotenkin nämä niin kuin säilykeruuat ja satulareppu, ne kuuluu niin kuin yhteen. Ne on niin kuin semmoinen parivaljakko. Ja nyt kun mulla on pitkästä aikaa toi Savotan reppu käytössä ja oli tosi mukava kantaa sitä, niin ainoa mikä sitä enää parantaa on se, että on tölkkilihapullia siellä kyydissä repussa. Ja nämä on jotenkin niin kuin saman aikakauden juttuja vissiin. Säilykkeet ja satulareppu. Tosta ensin kahviin vettä. Mä mittasin 2 tuommoista mukillista vettä tähän ja mä ajattelin, että mä laitan nyt lihapullat vaan tuonne veteen ja sitten mä lisään sitä muusia sen verran sitten, mitä siitä, niin kun, että tulee sopiva koostumus. Elikkäs mä teen kaiken niin kuin yhteen kattilaan. Ei välttämättä esteettisesti paras ratkaisu perunamuusille ja lihapullakastikkeelle laittaa ne kaikki sekaisin, mutta tää on tämmöistä retkielämää. Ei tätä niin vakavasti pidä ottaa. Nyt kun toi lihapullakastike ja vesi on kiehahtanut tossa, niin mä ajattelin yksinkertaisesti vaan lisätä tähän suoraan sitten tätä perunamuusijauhoa. Mä en ole koskaan siis tehnyt tällainen, ei ole mitään takeita siitä, että tulee hyvä. Sekoittuukohan tää niin kuin edes? No hyvinhän se sekoittuu lopulta. Ei ongelmaa. Ai että. Sataa tuommoista jotakin niinku kevyttä räntää. Et ilmassa se on semmoinen niinku lumikidemmäinen, mutta sitten kun se osuu maahan, niin se sulaa niinku saman tien. En ole nähnyt yhtään, että olisi kerryttänyt mitään niinku valkoista maahan, mutta se ei ole vesipisara, mikä ilmassa lentää. Jotenkin niinku just nollan tuntumassa varmaan siis toi, mitä taivaalta tulee. Joo, mä hörpin kahvit tästä loppuun, levitän makuualustan ja makuupussin ja menen maate. Huomenna uusi päivä. Hyvää yötä. Huomenta, harmaata huomenta. Mä oon ollut tässä hereillä jo useamman tunnin. Mä heräsin kesken unien 4. Se on jo aika aikaisin. Mulla on vaan semmonen ohut solumuovialusta ja kun se on tommosella kovalla puulaverilla, niin se ei ole mikään kovin nautinnollinen nukkua. Usein mä kyllä nukun ihan hyvin semmosella alustalla, mutta nyt tällä kertaa en. Kyllästyin pyörimään sitten siinä 4 aikaa ja nousin ylös ja tein tulet ja näin. Ei siinä mitään, oli ihan hauska, niin kuin toisaalta oli jotenkin ihan hyvä mieli siitä, että mä olin hereillä niin kuin ennen aamun koittoa ja sillä lailla oli hauska seurata sitä sarastusta siinä. Et ei siinä nyt mitään suurta ongelmaa. 5 tuntia nukuin. Nyt on joutsenten ääniä kuulunut paljon suolta. En ole nähnyt vilaustakaan niistä, mutta niiden äänet kaikuu hyvin tuolta suolta. Ja viime kesäkaudella mä itse asiassa löysin täällä suolta niin kuin joutsenen jäänteet, että joku eläin oli pistellyt aikuisen joutsenen poskeensa ja ne jäänteet oli siinä suon pinnassa. Se oli varmaan tapahtunut hiljattain vielä siinä ennen kuin sattumalta kävelin paikalle. Ja
Mä silloin mietin ja sen jälkeenkin välillä aina miettinyt, että mitkäköhän eläimet semmoiseen niin kuin pystyy edes, että ei varmaan kettu kyllä ainakaan ehkä aikuista joutsenta pysty nitistämään, kuvittelisin, en kyllä tiedä mitenkään varmaksi, mutta ei varmasti ainakaan mikään ihan niin kuin tavallinen tarina, että kettu tappaisi joutsenen, mutta varmasti sitä ainakin ilves ja tämmöiset isommat pedot ilman muuta kyllä. Mutta mulla on nyt aamutoimet tehtynä, reppu pakattuna ja mä lähden nyt kävelemään tuota reittiä vähän tonne suolle ja katsomaan, että miltä se pitkosreitti siellä nyt näyttää sitten. Hei hei Jaarikanmaan laavu, kiitos taas hyvistä puitteista ja yösijasta. Tämä oli itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä yövyin tuossa itse laavussa, että tuossa pihamaalla tai sen ympäristössä on kyllä tullut oltua monet kerrat. Joo, on tässä nyt muutamia tämmöisiä niinku katkenneita ja lahonneita pitkoksia ollut tässä, mutta aika vähän matkaa on kyllä vasta tullut. Jahan, nyt on vähän heikomman näköistä kohtaa tässä. No, kyllä tostakin ihan hyvin vielä pääsi. Ketterästi kuin keppihevonen. Oh. Mä oon nyt kävellyt jotakuinkin puolet tästä suon kiertävästä reitistä ja olihan tuolla semmosia keikkuvia pitkospuita ja lahonneita pitkospuita, mutta eikö niitä nyt ole aina? Enemmän tässä reitillä on nyt ollut niin kuin harmia noista tuulen kaatamista puista. En tiedä sitten. Toi tuolla onkin sitten jo Jaarikanmaa, eli se paikka, missä oli se laavu, missä yövyin. Mä oon kiertänyt käytännössä nyt ylivoimaisesti suurimman osan tästä suoreitistä täällä. Nyt kun mä kävelin tämän suon retkeilyreitin 90% läpi, niin mä vähän ihmettelen, että miksi ne on tehnyt niin rajun ratkaisun, että ne on sulkenut tämän kokonaan niin kuin ihmisiltä. Et jos laittaisi niin kuin 5 ehjää pitkospuulankkua, siis ihan valehtelematta 5 yksittäistä lankkua laittaisi niihin pahimpiin paikkoihin tuolla, mitä mä näin, niin tämä reitti olisi varmasti taas kuljettavissa vaikka lenkkarit jalassa ja sillä lailla, että tuntuu aika hurjalta, että jos me aletaan laittaa retkeilykohteita kiinni muutaman lahonneen lankun takia, niin jääkö meille niin kuin yhtään retkeilyaluetta auki sitten enää, että semmoinen kysymys tuossa tuli mieleen. Mutta joo, mä en ole vastuussa siitä, kun ihmiset täällä kulkee, enkä mä nyt halua antaa semmoista kuvaa, että mä olisin jotenkin oikea ihminen tämmöisiä arvioimaan.
Mä pärjään kyllä, mulla on aina saappaat ja mä muutenkin rämmin huvikseni vaikka missä tuolla, mutta se on sitten vähän eri asia, kun tulee vanhempia ihmisiä tai jotain lapsia ja tällä tavalla. Että nämä täytyy tietysti olla sitten kunnossa, kyllä mä sen ymmärrän, että se on vähän eri asia sitten sillä lailla. Mutta joo, mä lähden nyt yhden metsätien päätä kohti tästä ja menen eri reittiä sitten takaisin lähtöpaikkaan. Mä en mene nyt sitä samaa reittiä takaisin kuin mitä mä tulin, koska siellä oli kuitenkin sen verran hankalia suokohtia siellä, että mä en nyt jaksa mennä tanssahtelemaan mättäille heti seuraavana päivänä uudestaan, niin mä menen tästä eri reittiä ja enemmän sitten metsäteitä pitkin takaisin lähtöpaikkaan. Mutta kiitoksia, että olit mukana. Kiitos seurasta. Seuraavassa videossa jatketaan. Moro! No niin, tervetuloa tähän Metsähallituksen Sikariportaan kokoukseen. Vanhempi erikoistutkija Liikanen, vanhempi erikoissuunnittelija Virtanen. Moro boss, vedit muuten tosi hyvin golfkentällä viimeksi. No, kiitos. Julistan kokouksen alkaneeksi. Meillä on tässä tämmöinen vanha asia, mikä tarvitsisi nyt päättää. Täällä on joku tämmöinen kuin, että Siikanevan pitkospuun remontti ja 200 000 euroa olisi hinta. Onko kukaan kuullutkaan tämmöisestä? Mä en ole. No, meillä olisi 200 tonnia tuossa ylimääräistä, mutta eikö me toisaalta vuosi sitten puhuttu, että pitäisi tehdä semmoinen pienen porukan ja ison budjetin tutustumismatka johonkin kalifornialaiseen kansallispuistoon? Vai muistanko mä väärin? Mitä mieltä? No mä kyllä pitäisin tätä tutustumismatkaa ensiarvoisen tärkeänä ja se budjettikin olisi niin kuin sama sopivasti. Joo, siis kyllä tutustumismatka ehdottomasti. Mä luulin, että se oli jo päätetty. Kaliforniaan lähdetään. No sitähän minäkin, eiköhän lähdetä pojat reissuun. Yes, Hankkikoot paremmat tossut siellä, reissuun. mikä Siikanevalla.